Skr. Ei. Oren sorava. Aina Oodessa ja mä saan happea. Mitäs tois muja vahta? Oodesorava on todellinen. Kaikki tää pahat aivat haluu imemua. Kun mitä te haluaa imutella? Se on pilkki tahmea niinku purkki nutella. Hei! Mä oon Oodesorava. Somet toimis rahaa ruokaan. Kiitos vaan tapahtuu. Mulla on paljon rahaa. Joten strippaa taukon ympärillä niinku mutka. Hei! Oodesorava. Ei. Mä tuun lavalle niin kaikki huutaa vuu! Mene vittuu! Mä tuun Haaparadasta niin kaikki huutaa jee! Vittu sä oot hyvä äijä! Fialkiraave sun repussa, mun muna sun perseessä. En oo Eskimos, mulla on turkis. Foxcops ei rippaa koskaan kulmissa. Polisterin lokossa puhuja kulmissa. Mulla on sormuksia sitten ikinä osta sormusta. Fiamirvi on hirviö. Ammu sun kämmiä niinku vittu hirviö. Ja! Oodesorava. Oodesorava. Vittu mä oon Oodesorava. Ei. Oodesorava. Oodesorava. Vittu mä oon sairas. Ja! Perimät verkkaa niinku Miley Cyrus. Mun timatit kaijuu niinku Hemisaurus. Ei.